Haista vittu! Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Hyvää päivää ja tervetuloa Teemon kaappaan. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Haista poika ite. Mitenkäs meinasitko sinä osallistua tuohon? Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Ei, yeah.
teille. Kilpailijoita oli yli 700 kappaletta parhaimpina vuosina. Varsin tasokas kilpailu varmasti kaikista huolimatta. Se, että hän on. Mukana tänä vuonna on muun muassa viime vuoden voittaja. Kodijoukkue eli viestin. Tämän kantapään kautta oppia paljon haavereita. Sehän tuli nopeaa! No.